Joo, hei vaan. Tässä oli 7. päivä, eli viime viikon lauantaina, kun oli käyty Urraikin Miikissä. Se meni ihan hyvin. Ihan hauskaa oli. Mutta käijän alkaa olla pikkusen liian vanha jo. Et ensi vuonna en ilmeisesti enää kyllä missään Miikissä käymään. Käy nyt semmonen viimeinen vuosi. Ehkä. En voi sanoa ehkä ikinä, mutta alkaa ehkä. Mä epäilen, että mä en kyllä enää ensi vuonna käymään Miikissä. Saa nähdä, saa nähdä. Ja Ori Mattilan Miikissä on tulos video. Se oli silloin pari viikkoa sitten jo. Ja Lahden Miikkiin mä en ehkä käymään, kun silloin pikin aika vähän omia asioita. Vaikka oli luvannut mennäkin periaatteessa sinne. Ja ei kaikesta sen kummempaa. Laittakaa vielä kysymyksiä. Kysymyksiä pitkän tauon jälkeen. On semmonen videon nimi. Niin sinne kysymyksiä. Mä vastaan niihin viikonloppuna. Jos en joudu muuttohommiin. Kun vähän on semmoistakin tiedossa. Katsellaan. Katsellaan ja kuunnellaan. Mun mä pyrin viimeiskään suunnitelmaa tekemään se vastausvideon. Ja niin poispäin. Ja joo, mä näkän itse asiassa vastausvideon sen kävän joku, jonka mä olisin nyt sanoakin. Tuli autooni oskikkoa. Pioneeri. Tommonen kaiukin. Ja ihan vähän aurinkot häikäsi joka kakana, mutta kaikukas vähän, jos mä saisin sitä sumennettua noin. Näin. Pioneerin. Kyllä. Semmonen kyllä osittuu tuohon autooni niin, ja sit siihen on se vahviskin olemassa ja basso. Ja niinkään en ole vieläkään asentanut, enkä ole avannutkaan, paitsi kun mä nyt avasin. Tuossa on erillinen mikrofoni, kun jos puhuu puhelimeen, niin se pitäisi kuulua vähän paremmin. Ja ei kai tässä sen kummempaa. Me palaamme jossain vaiheessa asiaan. See you!